Hei kaikille. Tästä se lähtee. Kulttuuria, taidetta, elämyksiä, kokemuksia. Saku Stars 2020 hybriditapahtuma. Saku Stars on ollut itselleni aina lähellä sydäntä jo vuodesta 2005, jolloin ensimmäisiä kertoja sain olla mukana miettimässä ja lähteä järjestämään Saku Stars -tapahtumaa. Täytyy sanoa, että se ilo ja innostus ja aktiivisuus on aivan käsittämättömän upeaa. Kaikki se tieto, taito ja osaaminen, joka on meidän ammattitaidon lisäksi meillä jokaisella, pääsee näkyville ja kukoistamaan. Voin sanoa, että tunnen mieletöntä ylpeyttä siitä, että me Helsingissä päätimme ja järjestämme tämän tapahtuman hybridinä niin, että tämä onnistuu tilanteista huolimatta. Haluan toivottaa kaikille, niin järjestäjille, kilpailijoille, huoltojoukoille, osallistujille, katsojille, mieletöntä kisaviikkoa. Ei muuta kuin kisamenestystä kaikille. Kiitos. No niin, tervetuloa tänne meidän Saku Star -kisastudioon. Toka päivää vedetään tänään ja meillä on ollut kauniita lauluesityksiä, tanssia, kuvataidetta. Tänään meillä löytyy studiossa mun vasemmalla Mimosa Lindgren ja mun oikealla Roland Rosanen. Niin kuin yleisesti se on tiedossa, että live-lähetyksissä saattaa käydä mitä tahansa ja eilen meillä sattui tällaista. Saas nähdä. Secret chord that David played, and it pleased the Lord. You don't really care for music, do ya? Kuuluuko? Mistä sä sait innostuksen lähteä Saku Stars 2020 kulttuurikilpailuun mukaan? Täällä ei nyt saada oikein yhteyttä Kousariin. Saas nähdä, mitä tänään tapahtuu. Sen verran ainakin on selvää, että palkittavia on paljon. Katsomme ensin laulaja, lauluntekijä ja DJ-sarjan voittajat. Laulusarjat. Kolmas sija, laulaja, laulun tekijä. Julia Junno, ammattiopisto livestä. Mun elämä on kaos, joka sortuu, jos sote lipsuu. Toinen sija. Leevi Toponen, Kareeria. Ja ensimmäinen sija. Rapipat, Jari Paisan, Keski-Pohjanmaan ammattiopisto. Kiitos kaikille osallistujille. Kunniamaininnat löytyvät sivulta sakustars.fiat2020. Nämähän olivat jo netissäkin. Organisaatiomme vähän kaoottinen, mutta onneksi hupaisa. Seuraavassa meillä on studiossa yksin laulun tuomari Elisa Kota. Elisa, mikä meininki? Ihan älyttömän hyvä. Tämä on ollut ihan superhieno kokemus olla tuomarina täällä Saku Stars-kisoissa, kun silloin aikanaan itsekin pääsin kilpailemaan tänne. Joo, siis mä ymmärsin, niin sä oot itsekin laulaja. Milloin sä tajusit, että sä haluat olla nimenomaan musiikkiartisti? Silloin kun mä olin kotihoidossa duunissa, se tuli hieman yllättäen, mun nenän eteen lätkästiin levytyssopimus. No mutta se oli hyvä yllätys. Mikä on sua sit motivoinut niinku aloittamaan ja jatkamaan tätä sun musiikkiuraa? Mun pirunmoinen kunnianhimo. Sitä tarvitaan. Tässä mä ymmärsin, että sulla on tulos myös pieni lauluesitys tähän loppuun. Haluaisitko kertoa tästä sun Tuu mun kyytiin -kappaleesta jotain?
Tämä biisi kertoo siitä, kun mä irtisanouduin mun duunista ja lähdin tavoittelemaan mun unelmia musiikin parissa. No niin, näytetään pomolle, että oot päässyt uusiin kuviin. Mistä sua pääsee kuuntelemaan? Onko sulla YouTubessa tai Spotifyssa vielä musaa? Joo, Spotify, YouTube, Deezer, sieltä löytyy. All right. Kiitos Elisa. Kiitos. Anna mennä. Se päivä, kun päätimä lähtee, kiirettä en jää kaipaile. Mä oon kokea sen kaiken, tunnen meren laineet. Se mikä haluun, mä mysteen. Tunnen jo kuinka tuuli mun hiuksia tanssittaa. Jos vapaus tuntuu tältä, painan kaasua. Tuu mun kytiin, tiet on tyhjänä täällä päin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. Täällä kaiken myytiin, nyt ei katsota taaksepäin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. En mä muista sun nimeä, se oli joku vaikea. Mut sun naru jäi mun mieleen. Otan kahvin ja muuta, aamu palksuu suuntaan. Jos sä haluut liity seuraan. Tuu mun kytiin, tiet on tyhjänä täällä päin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. Kaiken myyntiin. Katsota taaksepäin. Tuu mun kytiin. Eo, eo, oh, oh. Parara, parara. Parara, parara. Parara, parara. Parara, parara. Kiirytä kovempaa. Ovi on auki vielä kohti. Ota parempaa. Parara, parara. Parara, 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 parara. Tuu mun kytiin, tiet on tyhjänä täällä päin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. Tätä kaiken myyntiin, nyt ei katsota taaksepäin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. Tuu mun kytiin. Tiet on tyhjänä täällä päin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. Tää on kaiken myyntiin, nyt ei katsota taaksepäin. Tuu mun kytiin, eo, eo, oh, oh. Kiitos paljon, kiitos paljon. Meillä on seuraavaksi tanssiesityksen hommat, vai mitä on? Kiitos. Seuraavaksi meillä on rap-sarjan ja soolosoittimien palkintojen jako. Laulusarja. Kolmas sija, rap-musiikki. Aikoja tähtien juhlaa. Valentin ja Aapo, Keuma. Käsintä silloin se käski, ettei lipeisi käsistä. Aloit teille tii, kun kuulit meidän räpestä. Voitamassa kaikki hymy sulle täällä lähtiessä. Toinen sija.
Mä käyn läpi Eemeli Pöllänen, Redu. Moottori hajalla ja 20 jäbää meillä. Kyybeli tulee ja pitää alkaa selitellä, miten meillä menee elämääkö hyvin etenee. Ensimmäinen sija. Kaikki lähtee siitä, että pitää Samuel Korkeakoski, Karelia. Sekä näyttää, kuin haluu päästä rokka täällä, jotta nähtäis, mitä musta onkaan tulossa. Duunimäärä painaa niin paljon, et kohta uppoa. Kiitos kaikille osallistujille. Kunnia maininnat löytyvät sivulta sakustars.fi/2020. Musiikki. Kolmas sija, soolosoittimet. Stanislav Zubstov, Omnia. Toinen sija. Rasmus Isoväki, Kareeria. Ensimmäinen sija. Aino Heikkilä, Omnia. Kiitos kaikille osallistujille. Jees, ja seurassamme on nyt yksin tanssisarjan voittaja Amanda Puustinen. Kyllä, sinä Amanda voitit koko ruljanssin. Miltäs nyt tuntuu? Oho, en osannut ajatella, tai siis jännitti jonkun verran, kun meni esiintymään, mutta ainahan se on upea tunne, kun kuulee tollasta. Onnittelut vaan. Kiitos. Mulla olisi tuota kolme kysymystä sulle. Ensimmäinen kysymys. Kauanko sä oot tanssia harrastanut? 7-vuotiaana aloitin zumban harrastukseen. Harrastuksena ja nyt tulee 10 vuotta täyteen siitä ja välillä on käynyt myös tanssikouluissa, mutta pääasiassa zumba on harrastanut. Jaas, jaas. Toinen kysymys. Miltäs pääkaupunkiseutu on maistunut? No onhan täällä aina mukava vierailla silloin tällöin. Jep, vähän vaihtelee sieltä päin. Ja sitten voitaisiin siirtyä viimeiseen kysymykseen. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia sinulla on? No tällä hetkellä opiskelen lähihoitajaksi. Ja 2 vuotta olisi vielä jäljellä ja sen jälkeen sitten ajattelin tehdä lähihoitajan töitä ja kans sitten vähän ohjata zumbaa. Joo. Mukavaa tulevaisuuden suunnitelmia tähtäämistä sinulle. Kiitos. Kiitos paljon osallistumisestasi. Kiitos. Ja nyt Amanda esittää meille hänen voittotanssinsa tähän haastattelun päätteeksi. Amanda, ole hyvä.
Well, don't fight. Let's room tonight. Lantion liikkeitä monenlaista. Vaikka mitä? Oh. All right, sieltä tulee taas meidän mysteeriherra. Mitäs sulla on meille tällä kertaa? Moi. Aha. Kiitos. Seuraavaksi me kuullaan yksin tanssin palkintojen jako. Tanssi. Kolmas sija, yksin tanssi. Toinen sija. Pauli Utunen, Lattia. Ensimmäinen sija. Amanda Puustio, Red. Kiitos kaikille osallistujille. Now for something completely different, although strangely similar. Tervetuloa Kampus Vitosen rehtori Markku Tyni. Kiitos. Mulla olisi sulle muutamia kysymyksiä tässä. Aloitetaanko heti? Anna mennä vaan. Kerro, että mikä homma? No homman nimi on se, että me tehdään nuoria tähtiä. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Kerro, miltä tuntuu olla rehtori? No sehän tuntuu tosi makelta. Siis niin kuin kuvittelet, voi olla joka päivä tekemässä duunia nuorten ja aikuisten ammattiin etenemisen parissa. Se on tosi hienoa ja antoisaa ja on sitten hienoa, kun meillä on Suomi täynnä ja pääkaupunkiseutu täynnä. Tosi kovia ammattilaisia. Just ja varsinkin, näin. Kun meillä on nämä sakustarsit, niin ei oteta hommaa liian vakavasti. Kyllä. Sitten olisi vielä viimeinen kysymys. Eli kerro, että mitä taide merkitsee? Sehän merkitsee hirvittävän paljon. Esimerkiksi itselleni olisi tosi vaikea kuvitella, jos ei olisi musaa, ei olisi kirjoja, ei olisi taidetta, ei olisi teatteria. Siis sehän merkitsee tosi paljon. Olisi tosi tylsää ilman taidetta. Niin olisi. Kiitos. Kiitos. Seuraavan juonnon meille tuo postijänis. Mikäs jäno Jussi siellä on? Joo, nyt on kaas taas vähän mysteeriä ja musta tuntuu, että se on kuule sinne päin. Joo, ai mulle. Seuraavaksi me voitais katsoa noi videotarina mallin mukaan lauluryhmät. Kiitos. Kuvataide. Kolmas sija, videotarina. Mediapelle Tiina Järvinen ja Sofia Meronen kredit kohti tasa-arvoa. Siitä, että me kaikki voitaisiin olla tasa-arvoisia. Toinen sija. Noora Penttinen matkalla äitiyteen Omniasta. Ja ensimmäinen sija.
Jasmi Kokkonen, Kaisa Martikainen, oliks te minne menossa Omniasta? Kiitos kaikille osallistujille. Kunniamaininnat löytyvät sivulta sakustars.fiat2020. Kuvataide. Kolmas sija mallin mukaan. Pinja Juhola, eilisen unelma, tämän päivän todellisuus, Stadin AO. Toinen sija. Tiia Väisänen, Irma Dreams of Endless Sun, Omniasta. Ja ensimmäinen sija. Juslin Sulvig, I Slip and Slide, Omniasta. Kiitos kaikille osallistujille. Kunniamainat löytyvät sivusta sakustars.fiat2020. Laulusarjat. Kolmas sija lauluryhmät. Jaetut kolmet sijat. Musa Kaarisillan Musa kakkoset, Salma. Uudit Sofia Stadin aulosta. Sunisa ja Helena Keudasta. Toinen sija. Tenacious Carreria. Ensimmäinen sija. Ruut ja Iida Keudasta. Kiitos kaikille osallistujille. Kunniamainot löytyvät sivulta sakustars.fiat2020. Kiitos. Ja meillä olisi nyt haastattelussa Mikko Herranen. Terve. Maailman kuulu multi-instrumentalisti. Näin just. Meillä on kunnia vastaanottaa teidät täällä. Että mitäs haluaisit tässä kertoa meille? Mitä mä haluaisin kertoa teille? No, esimerkiksi elämän tarkoituksen, mutta pitäisikö se on niin pitkä tarina, mä en tiedä kuinka mä teillä aikaa. Voisitte vaikka kertoa sen meille toista vaikka. Jos niin, otetaan uusiksi. Niin kannattaa pyytää toista, niin sit paljastetaan suuria totuuksia sit ensi kerralla. Jep. Pienemmät totuudet tänään. Jep. Meillä on tällä hetkellä semmoinen yllätyshomma teikäläiselle, että me aiomme esittää sinulle haasteen. Jaha. Valitse yksi seuraavista kappaleista. Black Sabbath, Paranoid. Pelle Miljoona, Moottoriteon kuuma. Aha, Take on Me. No, Paranoid on huono biisi. Sitten Take on Me on vähän nähty. Ja Moottoritie ei näihin aikoihin vuodesta ole kovinkaan kuuma. Niin otetaan se Paranoid nyt sitten, kun kaikki siitä aina niin ilahtuu. Soitetaan Paranoid tämän kerran. Mikä tyyppinen haaste tämä nyt sitten on? Tässä on instrumenttisi. Olkaa hyvä. Onko tämä korona desinfioitu? Se on kuule varmuudelta hoidettu. Ja. Paranoid. Ole hyvä. No huh. Siinä oli kyllä aikamoinen. Ensi kerran treenaan sen kuntoon, mutta tälleen se meni niinku vapaalta tuelta. No huh. Onnittelut teille kyllä. Mä oon myöskin soittanut Teemu Kilan Meshukahin Bleedin. Se on sit kans ensi kerran matskuun. Nois. Mutta nytten meillä on Mikko Herrasen oikea esitys luvassa. Saisi mun käyttää siihen jotain muuta kuin nokkahuilla. Se taitaa lähteä meidän mukaan tällä kertaa. Olkaa hyvä. Kiitos. Lava on teidän. Ai, päivää, Lava. Ajattelin tässä, olen
toiminut tänään tuomarin ominaisuudessa karaoke- ja bändikilpailuissa. On ollut hienoa nähdä, kun jengi tekee. Tekemistä tarvitaan, oikeaa tekemistä. Oikeiden ihmisten liikuttamista oikeilla asioilla. Mä ajattelin esittää teille kappaleen toivosta ja siitä, että aina pitää uskoa omiin asioihin. Siitähän loppujen lopuksi on kysymys. Kattokaa nyt vaikka meikäläistä. Sokea mies Otavasta. Ei kovin vahvat lähtökohdat, mutta aika hyvin on mennyt. Ei ole valittamista. Tämä on muoma biisi. Tämä on nimeltään Lasinen maa. Minä rakensin rakkaalleni lasisen maan. Kauniin ja hauraan, silti niin voimakkaan. Se kesti vain hetken, sitten kävikin niin, että lasinen maailmani särjettiin. Minä lupasin rakkaalleni taivaalta kuun. Sanoin, että tiedän, nyt kaikki onnistuu. Elin hetken kuin unta, uskoin sen jatkuvan. Kun heräsin rakkaani vannoi tunteita sylissä. Tuntemattoman. Minä rakensin muovista maailman, tein sille kivestä kasvot. Silmissä suru, rakkaus rinnassa. Minä odotin, lopulta pelkäsin todellisuutta. Rinnassa suru, silmissä kuolema. Minä rakensin rakkaalleni rautaisen maan. Opetin kuria kunnioittamaan. Kesti vain hetken, sitten kävikin niin, että rakkaus kuoli ja haudattiin. Tehkää te samoin. Kiitokset vielä Mikolle. Oli aivan mahtavaa. Seurataan maestron esimerkkiä. Kiitos. Ja seuraavaksi meillä olisi sittenkin taas tämä palkintojen jakovaihe. Ja meidän työmies ilmeisesti nyt tuo meille jotain salaista taas jälleen. Sieltä boksissa löytyy taas meille. Mitä sieltä löytyy? Aha. Juuhu, tänne. Okei, okay. No niin. No niin, eli tämän hetkisen lajit on urbaani taidetyömaa. Näytöslajit. Kolmas sija, urbaani taidetyömaa. Jasmi Kokkonen, Kaisa Martikainen, Omnia. Toinen sija.
Linda Inkoinen, Markus Ormaa, Stadin ammattiopisto. Ensimmäinen sija. Miisa Miettinen, Markus Ormaa, Keuda. Kiitos kaikille osallistujille. Mikä ilta. Tänään on ollut kaikenlaista kauniita lauluesityksiä täällä kisastudiolla, kuin myös paikan päällä. Meillä olisi vielä kaksi palkitsematta, Talent ja Shakki, ja kuori meille tuo tuntematon jekuttaja. Missäs meidän tuntematon jekuttaja? Kyllä tuntemattoman sotilaan tiedän. No se on tuttu leffa, se on tuttu varmasti kyllä. Kaikille. Käykää katsomassa. Mikäs se jekuttaja? Oho, siellä hän tulee. Siellä löytyy palloja, siellä löytyy maskia. Alright. Mikäs tää homma? Joo, okei, okay, hyvä. Hyvät välit. Jep. Pandemia-aika, kyllä. Jep, kasvomaski, juurikin näin. Sannat sen meille. Jep, hyvät turvallit. Nyt ei ole mitään millä spreijata, mutta tehdäänpä näin, niin näitä on esimerkkejä kaikille. Mitäs täällä on? Hetkonen. Mikäs tää on? Pallokilpailu. Missä pallot ilmassa? Mitä tää meinaa? Jönglerauskilpailu. No meitsi on treenannut hyvin, tiedätkö? Meitsi on käynyt kaiken maailman sirkukset. Sä voit näyttää esimerkkiä. Mä näytän esimerkkiä. Okei, rauhassa. Niin. Totta kai tääkin pitää tehdä tälleen, että sanot meille nämä pallot täältä. Jep. Tässä on meikkäläisen pallot. Tässä on teikäläisen pallot. Kiitos. Tässä on nyt... Kiitos. Tässä kilpaillaan nyt isoista asioista. Tää on kunniakysymys. Ja lähtee näin. Meitsillä ilmeisesti kestää pisimpää. Tässähän on... Pallo pyörii erittäin kauan. Mä teen omia kykyjä. Se on selvästi omia kuvia. Meitsi ilmeisesti voitti. Tässä vaiheessa mä sanon teille kaikille kiitos. Meillä on ollut kaksi hienoa päivää. Huomenna on kolmas päivä tulos. Muistakaa nukkui hyvin. Meillä on ollut kauniit kilpailuja tänään. Me täällä kisastudiossa kiitetään teitä kaikkia. Mun vasemmalla löytyy Mimosa. Lindgren. Mun oikein löytyy... Roland Rasonen. Ja mä oon David Dawkins. Hyvää yötä kaikille. Huomenna nähdään. Skarikomla korjuttiin. Skarää!